No mitä vittua nyt ennen? Aha, siellä oli vielä yksi. Olisit katsonut se kulmaa loppuun asti. Jorulla on 10 HP. Kekko jäi tähän jumiin. Jorulla 10 HP. Ai vittu. Last player standing. Olis pitänyt pitää ase kädessä. Tai aina se ehti niin nopea sinne. One enemy remaining. Oh! Bomb grenade out. Mä olin teleportannut. Vittu Joru voitti 10 HP. Kun on HP. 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 Harry Potter. Voisiko Harry Potter tulla meidän kouluun? Se opettaisi meitä taikomaan. Fight till the end. No matter what. Pelattais noita korttia, eikä Voldemortia. Tarttis tulla, tulis Harry Potter vaan. Ok. Tiedättekö te sen? Eh. Eh. Valitettavasti nyt tiedän. Mä lähden NS vittuun täältä. Varoitus, tuo tulee joku just sieltä B-liikistä. Sieltä tulee kaksi. Siellä on neonjit. 2-6. Vittu Guardian! Oisit ampunut vasenen läpi. Mä ammuin. Vittu, mä en nyt perseen. Tein sen 15 ammakeen kahden kudin. Mitä tää helvetti tää tekee? Missä on? Vois vaan lähteä vitu kauas. Se kyllä hävisi äsken flatsetilanteen. Vois vaan odottaa. Ja ei piikkaa. Siellä on kuitenkin se pommi siinä, se molo. Niin, nyt se ei enää pysty aktivoida sitä. Kun se ampui sen malon siitä pois. Toinen on. Sen takia se varmaan kuuluu. Jos mennä sitä, että se alkaa defusaa ja sit se olisi aktivoinut sen. Mulla se molo ei pysty ampua. Kyllä pystyy. Mielestä. En mä ihan varma. Miten tässä voi kuulu vesiääni? Hei, en mä halus paikkiin. Ei tässä ole koos sinne. Onks se Jorulle? Ei vittu se sun mua pää. Sain kaksi. Se oli midis se jätti. Tulee varmaan linki. Et saa sitä. En tiedä mistä se tulee. Voi kyllä sulla olisi joku line-upi. Heittää tästä siihen suoraan se spikelle. Aika huono line-upi video. Nice. Jep.
Miten se voi, osuiko se sua, mihin se osui sua? Päähän mut vittu se seinä läpi vai? Se oli Baki, varmaan sun vaan jotenkin vitu. Aa, mä luulen, että se ainakin tappoi mut Marcelille. Varmaan otti Baki jostain. Mä se Joru oli vaan Baki. Ja Joru oli lassunkaan. Mä ensin maassa oli Baki. Näin vielä damaket. Ai ku... Sillä oli sen... Mikä toi on? Phantom. Okei. Okay. Se oli mun Phantom. Okei, okay, ei tässä enää. Ei enää. Ihan myöhästi. Mitä vittua? Liikkeestä päähän. Mutta sai, se oli Keko, tää sai sen. Paint, check. Charges, check. Brakes, nowhere in sight. Ok, shorti tää. Kaksi L ja yhden L ja yhden enemmän. Flashi. Mä flashit tässä pelissä on vitu. Jotkut toimii itselleen. Jotkut ei. Mä vaan hävii. Ja sit joskus ehkä ois voittaa. Joka vitu kerta! Toi Neon tappaa mut tos. Jep, miksi ammut sen? Meillä on joku. Joru ei saanut tapettua toista Jorua, se oli linkis. Taisi tuo, mikä toi oli tuli. Vittu, varmaan se sai. Mikä vittu tää crosshair? 30 seconds left. Tää joku shotgun only player tää. Joo. Jep. Se menee vaan bugilla ja tolla. Eikö sulla vitu huono? Eikö se joku atte? Vitu huono näke. Ehkä se joku atte? Muistaaks kun Atte luki sitä jotain kirjaa? Silleen, että se silmät oli kahden setin päässä. Ate seura kaveri. Mikä se oli? Mikä vittu se oli? Painikaveri? En mä vittu tiedä. Ja Kuuban ohjuskriisi se oli kans. Mä ammun toinen. Näkymättömänä. Aika hyvä ruusu. Mut pysyt vähän paikoillas. Aika hyvä ruusu. Oi liia! Mä lost poikki. On 46 HP sillä tälleen scouttailee. Just laittaa. Joo, näetkö se ruusu missä se oli? Ei sun tarvi enää kattaa minnekään muualle. Ei vittu toi ruusun slime. No mutta onneksi olit vaan sinä, eikä? Ehkä oli varmaan joku 4K näyttäjä sen takia suunta tähtää. En tiedä. Niin ruusulki oli silloin. Niin oli joo. Ei siis
vittu muuten enää mitään. Koska mun mielestä se niinku skaalaa alas, tai niinku... No on niinku pikselien mukaan noin tähtäin pois. Jos on vitu iso reso, niin se näyttää vitu pienolta toi tähtäin. Mikit tää? Vasa? No, en mä enää. Miten vitussa mä ostan? Spike down A. The drop begins. Tule ruusu vittu, takana oli vittu kaikki, kun sä et kato vittu minimappia. Kaikki oli siellä. Sä et kato, niin sä ei mitään haju, mitä tapahtuu. No niin, mene katso se sivu. One enemy remaining. Hyvää työtä. Mitä haju vielä tapahtuu? Sä vaan hiivit vielä tuolla. Everyone's motor functions okay? I know humans get tired. Need a drop. Oh, heitä se on vanha. Okei, vittu. I was too quick. Joo, mä tiesin. Spikes here. Mä oon vasta ensi roundin sit opi. Mä oikein tiedä mihin meidän kannattaa mennä. Tää midi on niin vitu vaarallinen. On niin vitu lottoa. Meidän tää on tyhjä. Vittu! Vittu mä en osuu! Onkohan toi tykkistä klooni? Sä detein sit yhden. Joo, kato. Ei ainakaan toi nähnyt sitä. Joo, se näkki. Se voi silti ampua vaikka sitä. Fuck. Tai se näkee jotenkin tosi vaikeesti. Vaan läheltä. Onks mut on joskus tuottu se? Tästä. Joo. Mä astan sen opi. Niin. Mä oon yhdellä opi rahat niille. Meillä on kaikille rahat. Onks sä kekoo flässä? Ei tarvi. Voi laittaa se seinä. Joo, sä voit laittaa vaan seinä. No ei tarvi laittaa seinäkään. Ei niillä kellään oppii muuta kuin ehkä kahdella. Mutta ei niillä... Jorulle ei kertaakaan ollut vielä oppii. Jetistä ei mitään haju. Tää on 8 roundia. Ois luullut, että ois nähnyt jo oppia, jos tässä ois ollut jo oppii. Okei, Joru loppi. Tää on se oli sun takana. Vittu mä en näe mitään, ai vittu. Mulla oppi keko. Mä kuvaan sun viereen. Last player standing. Näin paikkaa
menti samaan paikkaan piiloon, niin mä en pystynyt mennä piiloon, kun se ne... Se ne tappuu. Thanks, Neo! Aiko aah! Mä katsoin sinne longille. Get ready, I go fast. Ei haittaa. Aika tasainen. Ai 136, what? Tää kerran se ei ampunut mua päähän. Varo, se on Reino. Tai kyllä se sinne voit mennä, mutta se on Reino. Missä toi koe? Mä ees kuulu vittu aseääniä. Miksi mä hyppäsin? Sillä on oppi. Se on järkkää tätä kulmaa. Miksi sä liikut? Tulee toiselta. Toi oli siis samas kohta. Oh, shit. Saitilla. Hyvä. Ota niitä ase. Sillä on oppi. Heitä vaikka kolme. Siitä voi. Pyrkii, etteikö mitään mitään. Mä voisit läsää itse siihen. Mä voisin ottaa skinni toki. On niitten neonilla on koko ajan vittu guardia. Onkohan se vittu kertosmurfi? Player standing. Ah, mä kake. Tiedät, tossa ne on. Ne on kuollut. Ah, joku on tossa. Mä kuulin sen, kun se käveli. Last round in the half. Spend your cash. What? Last round? But we don't have that much money. Go, go, go! No, yes, we have a poverty round. Neljä seitsemän. Mä en tunnu yhtään, että olisi 4-7. Try not to die. Tos. Mulla on kyllä vaan light shieldit, mä en tiedä miksi vaihdettiin. Mä voin katsoa uutta. Tarviiks joku ton, ottakaa. Ah, killjoy. Mitä? Mä oon ihan vitu kulas tuolla. Paper everywhere. You
Mä laitan sen just, se tulee se vielä. Switching sides. Kill them before they kill us. Oh god. Turret out. Placing swarm grenade. Jos katsoo vaan tätä kill, niinku tätä scoreboardia, niin näyttää ihan vitu tasaiselta. Placing swarm grenade. Ajattaa pois te vaan. Niin. Hyödytä ketään. Ei. Tää on 4-8. Olis luuttaa se ehkä ollut 7-5. 6-6. Ehkä ei 6-6. Voi olis luo jopa 6-6. I can feel it. Ai vittu, sä mua pää. Bomba down. Ok, ne on kaikki täällä. Joo, ne on tulee bel. Mä olen varmaan linkistä. Target sighted. Enemy suppressed. Spike planted. Pikku! Mä hävin koko ajan tolle neonille. Ampu sheriff. Last player standing. Mä oon siin flasantin tosta. Ehkä se flasantin, mutta sitä ei kiinnosta. Enemy spotted yks, mut... Tehdään se katto pois päätä jotain. Charge and shoot! Easy enough! Easy enough. No koska ei siinä päässä ainakaan näkynyt sitä... Jep, ei näkynyt. Tos kiva. Viitu paskas lukee, et se blindas yhä. Cliffing sentry! Oh. Eikö se blindas joku random tyyppi jostain perseestä? Se oli vaan yksin siellä kolossa, niin mä heitin sen. Eikö se ollut sit joku... Joka just meni piiloon. Varmaan Joru teleporttais pois. Satan eli jortsikkaa. Spike down B. En mä tiedä. Joo. Ne meni molemmat läpi. Vittu. Spike planted. Olisiko se vielä hakemus? Tule hakemus. No voi vittu, liian ajoissa. Luulin, että ne on sun lähempänä. Mäkin luulin, kuulosti ihan siltä. Siinä oli vaan kahdet askeleet varmaan. Don't stop fighting. You must keep going, even if you're the only one. Gotta go! Minkälainen musiikki me pois? Ne aale, kun ei tosta... Mitä? On tämmönen vittu shotgun player only ja vittu sit johtaa meidän. Eikö se joku Radiant? Harjoittelee. Harjoittelee. Joka vitu kertaa! Sillä on vaan parempi aim. Oi, ruus. Onks näistä täällä saitilla? Pakko niitä olla. Joo, pakko niitä olla. Me vaan. Ei tällei! One enemy remaining. Lataa. Kuuluskini. Sä voit kävellä vaikka sen puukon kanssa, kävelet silti nopeammin.
Toi kun sä lähdet ilman asetta, sit sun tulet niinku abilitystä pois. Mä halutaan. Mikä se oli? Toppi. Tää on vaan keko. Mä oon vitu fancy pants. Missä sun ase? Okei. Okay. Can I get a drop? Thanks. Niin mä vaihtokaupat. Mä en tiedä, mitä tässä tapahtuu. Mä vaihdoin, että mun piti myydä mun Spectre vittu, sit mä sain Phantomi. Al. Midi aaja. Selvii! Spike down A. One enemy remaining. Mikä hokee se skimmattu ase? Nahkainen kuu, missä se on? Nahkainen, no se oli siinä. Se oli se jetillä, jonka sä tapoit. Airdrop! Oh. Salamat, thanks! Mä selvisin 20 OP. Tää on hullu tää. Ois se skinny? Jep, tää sopis. Joo. Tätä RGX. Se on RGX. Hirvee joukki on tulossa. Vittuja! Mä ammutan! Jees, mä saan yhden. Spike planted. No niin, jos läsää Joru. No itseasiassa Reine kans. Hyvä, Rockstans. Musta RGX. Mulla on RGX. Classic nice. Eipä siinä vielä toi Pride perse. Haluatko joku tää? Mä voin ottaa se. Vittu, se on siinä. Mä olin vielä siis longin päässä, ei oo enää. Spike down, B. Spike B. One enemy remaining. Vittu, kun ruusu pyörii tälleen, kun se menee tälleen. Uuuu, vittu, voi vittu vaikea tähtää, kun siinä heiluu semmonen järpän edessä. On myös, että tää osui kaikilla mun shoteilla. Oho, meillä on aika tasasta. 16, 16, 13, no aina on ruusu. Hei! Sillä on tasainen määrä, kun kuolet, niin... Kyllä. Vähintään. Joo, midi sotaa ne tyyppejä. Spike down, mid. Mä voisin tätä sinne saatana pitkältä. Spike
One yeah. enemy remaining. Yeah. Joo, chatti kuulee jossain midis. Aveli. Jaa tuota. Oo, hullu skini. Tää vai? Näin, tää. Mä saan. Oo, katso tätä. Haluat se vaihtaa? Hei joo, tää. Oh, tää on tää. Klik klak, klik klak. Klik klak, para ping para pum. Kekko voi ostaa, se kun haluu. Mutta tää nyt rahat, voit ostaa abilitee. Tää on abilitee. Jos pitäis pystyä ostamaan, niin tulti ohjelmaa, jos on liikaa rahaa. Ois hyvä. Silleen, että vaikka yksi olisi 1000. Grenade! Aha. Edissä oli kans 2. Voi vittu. Vittu! Täällä on 2. Eiku 3. Joudu kämppisiin. Areena ulti. Se on saitil. A planted. Nice. Spike planted. Miten se ei osu sua vittu kertaakaan vittu Guardiania, mutta sit vittu mua se heittää liikkeestä päähän. Vittu on oikeesti toi vitu Jutke Master. Jutke Master. Big clack. Please stay alive. I hate making new friends. Kun on suurtuomari. Stay out of my home. Turret out. That's nice. Aim, putosi. Se aina se heittää mua päähän. Hyvä ruusu. Hyvä. Mitä vittua? Pani muakin päähän. Ai liikkeestä. Joo, se hyppi. Hyppäsi ja ampui päähän. Joku droppas paikki. Ei. Nytkö sä nyt lataa tähän? Mistä ne osaa lataa sen? Se oli 18 kutiin. Se ties missä sä olit. Se ties missä se oli. Ja se oli ihan sika lähellä. What the heck? Me näytettiin kaikki skinit. No itse painita tossa. Jep, vittu. Voin tulla sinne B:lle. Mulla on operino. Mä menen midi. Mä katon tää mun abilitylle, tuliks ne tänne. Tai ihan sama. Voi vittu. Niinku tosti. Joo, mä tuun sinne kattoo midi. Mä katson B-linki. Mä oon katsonut toi uutta sitä. Joo, siinä oli. Joo. Haluut sä oppia? Joo, siinä oli aika monta. Tää chat, dude. Mä oon katsottu. Reina. Vittu se heitti mua päähän. Mä olin kai sen päässä. Spike down mid. Joo, ei tarvitse katsella sen enempää. Longissa on joku. Lähti pois sieltä. Ei oo hyvä spotti. Mitä vittu? Mä en nähnyt yhtään. Se on linkissä. Näin.
Onko se oli siellä ylhäällä mun mielestä? Tuli meidän spawnista jotain. Okei, okay, jonka mä olisin sen linkistä. Tulee rusu. Voi saakeli, just kurkan, kun näit sen. Nyt sekin näki sut. Ja silloin oppi. No, nyt se vielä... Kun sä kurkkaat ja sit vaan meet. Ei niinku toi, et sä teet tota, niinku et sä näkee sut, sä näet sen, niin sille ei tee enää mitään. Sä menetit sen kaiken. 10 seconds left. Ei kyllä enää pysty plänttää. Tarvittiin tää. Aika tasasta. Kyllä. Miten tästä tuli 11-11? Mä oon ihan vitu paskasta. Sucko better watch their backs. Mikä ei ole rahois? Mekään ei olla rahois. Mä en vettynyt liikaa. Pettynyt liikaa. Ruusu, sulla on ulti. Sä voisit lähteä vaikka midistä ulttaa. No. Tai siis tee mitä haluat, mutta niinku... Ois sulkea tän puolen midi sulla. Siellä on aika paljon porukkaa. Tässä midi. Smoke on stupid, not smart. Taas pois tässä lähen. Puhuja flashi. Ai ylhäällä tossa oli vittu, ne on. Ne sit se kattoo sieltä just vittu. Jep. Mikä timingi? Varmat säkä. Nyt on Eblanik vittu, nyt se on nytte paras. Tu syystäkin. Heittää koko ajan liikkeestä päällä. Apu mua taas pää. Häkit päälle. Mä toi kyysottaa. Ei, kun se varmaan silloin, kun se on niinku formaamassa se valli. Jep. Meillä on tämmönen yks vittu ares. Jep. Tiippiä yks shotgun tiippi. Match point. Mä vittu köyhä. Can't say the same for you fragile humans. Ruusu kans juoksi mun pommiin, kun mä heitin sen sinne. Why? Mä tiiän. Voi ottaa infoa tuolta midistä. Mä menen pakil tänne. Joo, mulla on kans spektra. Mäkin vaan käyn mitä midi. Ne ei pääse tän midi, ne joutuu pusheen jommasta kummasta. Let's make them dance. Shotgun bro. Kipuspin. Kaks. Midis. Taas se ne on. Patsi ne on. Minä en vittu ne on. Vittu se kattoo sieltä taas. Ah, mä oon timingalta ihan vitusti. Sä tiedät! Miten se voi tietää? Päädytys hamuitti tosi hyvin sitä. Spike planted. Plantas A:lle. Raffi. Attackers win. Cheat. Se oikeesti on Eblanik. Sillä ei ollut mitään syytä olla tossa. Mä kuulin, että se tuli siihen. Sori, ikäs sut. Tuli ihan hyvin. Vittu tiedä. Jori Torta for playera. Se oli varmaan se. Siin oli varmaan. Jakob tai mikä vittu oli. Aleksei. Aleksei Jamon. Jaminovic. Jee, nyt mä oon saanut kaikki. Voisi lopettaa. Ok. Moi. Moi moi. Aini reportas. No me reportattiin se.